No niin, hyvin on lähtenyt lauantain käyntiin ja mä otin yhden pussukan, tällaisen pussukan, missä on perhosia pussukassa. Mä en tiedä, oletteko sä nähnyt tällaista pussukkaa, missä olisi perhosia, en muista itsekään, mutta ei siitä sen enempää. Etsin sieltä kuminauhaa verkkarihousuihin, mulla on tämmöiset verkkahousut, mitkä tuli hommattua. Siinä on se, logo on siinä, se logo. Siinä on se logo, mikä se on. Puuma, siinä tuossa lukee Puuma. Tuollaiset verkkohousut, noissa on vielä vetoketjut täällä. Mutta täältä huomasin, että täällä on vetoketjuissa sanomista, täällä on sanomista, että tuossa on reikä tuossa housuissa, tuossa on pieni reikä. No äiti saa nyt paikata ton pienen reijän tuosta sitten tänään. Ja sitten näistä housuista yksi juttu. Mä tein tänne itse äsken. Näytän teille, että olen sen itse, en kuvannut sitä videolle, mutta meikäläisellä oli tässä tämmönen. Tähän on äiti laittanut joskus tän hakaneulan tähän niin kuin päälle. Näette, että siinä on hakaneula. Ja tää on tämmöstä ohutta kuminauhaa. Niin meikäläinen pujotti ton kuminauhan tästä housujen läpi. Eli tosta pujotin kuminauhan läpi. Ja leikkasin sen lyhkäiseksi, tosta se on leikattu. Ja sitten noi on poltettu noi reunat tosta, ettei noi pääse purkaantumaan, niin ne on poltettu tosta. Niin. Tohon vetäsin kuminauhan nyt itse. En kuvannut video äsken, sen on tehnyt hetki sitten, ennen kuin laitoin pyykin kuivumaan, niin tohon se on vedetty, niin kiristää mukavasti noi. Nämä verkkahousut kiristyy paremmin jalkaan nyt, kun meikäläinen veti. Ja sit kun tänne saisi vielä tämmösen kiristysnarunkin vielä, se kattoo, että jos sillä löytyy sellainen naru, sit sellainen kiristysnaru olisi sillä, niin. Eli tässä on sitten tulos. Tällä mä sain ujutettua, kun sinne mahtuu. Siellä on paksu kuminauha ja sitten on tää ohut kuminauha, jonka mä nyt sen tällä ujutin. Menin tällä sitten, kun tämä sen syöttää tällä näin, vedetään sinne sisään. Sillä. Tein sen sitten ihan itse, ettei tarvi sanoa, että joo, että taas äiti 22 laittoi sulle housut kuntoon, niin nyt ei laittanut. Ei tarvi sanoa sitä, että nyt ei laittanut muuta kuin hommaa mulle semmosen hyvän kiristysnarun, mikä tässä kans on näissä housuissa. Näissä housuissa on tämmönen naru. Mutta tää naru on ihan onneton, purkaantunut noin pahasti. Ihan onneton naru. Missä semmosen tällaisen narun, jos löytyy, niin tällaista narua se hommaa ja ujuttaa sen tonne sitten sisään, niin saadaan näihin housuihin sitten lisäjuttuja, kun täällä on tommonen paksu nauha, mikä tuo menee tuo välissä tossa, ja tossa menee toi uusi, pienempi. Niin saan sitten tällaiset hyvät verkkarit käyttöön, jotka on vähän pienemmät kuin mun telttaverkkarit, XL-verkkarit, kun en ole XL-kokoinen enää. S tai M on meikäläisen koko, niin näillä mennään. Nämä on muuten hyvät, näissä ei ollut mitään sanomista missään muualla kuin pieni kohta. Tämmöstä. Näillä mennään ja kohta lähdetään. Kohta katsellaan bussiaikatauluja, miten bussit kulkee Lempäälään. En ole vielä tsiikannut, miten lauantaina busseja kulkee. Sunnuntaina tiedän. Viime viikon sunnuntaina tiedän, miten bussit kulkee. 5:10 lähti bussit viimeksi. Lähteekö täälläkin 5:10? 5:10 lähteekö täälläkin sitten? Täytyy sitten tarkistella tässä. Ja samalla kun mä lähden tarkistelemaan sitä, samalla kun menen tosta alas, niin lähtee makaronit sinne roskapönttöön. Kyllä, lähtee se. Kyllä se lauantainakin menee. 5:10 menee lauantainakin. Sillä mennään. 5:10. Jee jee. 5:10. Ja kello on 9:52, niin kohta lähdetään sitten eteenpäin. Kyllä. Kohta lähdetään liikenteeseen. Jep. Joo, ei muuta kuin menoksi sano Andy Lenoksi. Kohta otetaan tavarat kasaan ja lähdetään liikenteeseen. Tällaista. Kyllä. Näillä mennään eteenpäin tätä lauantaita sitten eteenpäin. Ja muistetaan sitten laittaa tosta nyt ennen kuin mä lähden liikenteeseen kohta.